laitan myös tuon. Noniin. Nyt on täydellinen. Noniin, mihin mennään siis? Ei, mä löysin hyvä. Joo. Tää saattaa, tai en mä tiedä onks tää hyvä, tää näyttää hyvältä. Mikä se on? No, joinaa tänne. Mikä se on? Mä invitään sut, hei. Mikä se on? Tää on Midnight. Mikä? Santa. Ai Christmas. Ei kun Santa. Mikä se tää on? Se on... Nois Santa Claus. Ja noniin, moro äijä. Ok. Join kuikua. Et ehtinyt. Noniin. Se yritti pilata meidän elämä. En tiimi. Joo. No me ollaan jo yhdessä QEU:ssa. Kue. Q. Joo, Q. Sorry. Q. Se on Q, ei QEU. QEU. Jes, mä en halua unlockata tänään. Se ei edes toimi. Ei se mitään. Kyllä se toimii. Jep, se toimii. Kaikki on hyvin. Ei kun ei. Joo, V. Sä oot pelottava. Ei kun sä oot normaali itses. Haha, hohoho. Kuka tää äijää? Agentti. Manager. Stonks. Noniin. Venä, saisiko tätä pelin kirkkautta jotenkin isommalle? Stonks. Mikä tääkin on? Tässä on flashlightin satasella. Noniin. Missä se Santa? Missä meidän Missä Santa Claus on? Kuka ei enää sano noin nykymaailmassa? Sanoopas, älä huijaa. Tää on vitsin pelottava tää alue. Seurataan sitä. No, minne me mennään? Minne se menee? Vetää. Se katos. Kuin nopee toi. Okei, meidän pitää starttaa meidän shifti. Tässä pelissä voi hyppiä. Mutta tiedän. Tää hyppy on kyllä aivan älyttömän pieni. No tää on normaali ihmisen hyppy. Hei, mä pääsin tänne katolle. Miten? Hyppymällä. Mistä? Hyppy. Mä voin näyttää. Ei se on mennyt niinku minuuttia ja me ollaan jo niinku rikottu peli. Missä sä oot? Ei. Tässä on Toyota. Haluat sen tänne pääsee. Tuu tänne. Mitä? Näetkö kun mä tipuin tän Teslan päälle? Ääne. Mitä sulla on asia? Mä kerron sulle salaisuuden. Sä oot kauhupelissä. Tuu seuraamaan. Tää salaisuus on tosi tärkeä sulle. Tuu. Kuka tää on? Sä oot kauhupelissä. Lähde. Okay. Eli $14 tommosesta. Put the cash in register. Mun pitää ottaa se cash mun käteen. Okay. 2.
Tässä on sulle lahja. Kyllä. Noniin. Tuu. Sulla on hienot viikset. Mä tykkään niistä. Tuu. Seuraa mua. Okei, miten me päästään katolle? Eli tästä. Tossa. Pitää vaan hypätä kunnolla. Sinne vaan se on vaan semmonen yhden kerran juttu. One in a million chance. Tai sitten on. Nyt mun on pakko päästä sinne. Hei, tänne ajaa uusi tuo jouta. No niin, nyt mä pääsin. Tuo jouta. Kuka täällä on? Johonpä mä oon täällä katolla. Täällä on. Hyi! Miksi on noin isot kädet? Banaani. Mä haluun puhua. Mikä sua pelottaa? Jos sua pelottaa niin paljon, miksi sä näytät tuolta? Hyi. Kato sitä nyt. Se on neuviö. Venaa. Mennään kahden. Mitä se valitti siis? Tuu mennään katolle. Mitä toi Ei, meidän pitää hoitaa tää tyypin jutut. Me tehdään niinku kaikkea sen työ. Me tehdään niinku... Mä oon täällä sisällä. Kaikkea sen työ. Me tehdään niinku... Mä oon täällä sisällä. Joo. Mä haluun. Oisin nyt asiassa tehdä yhden jutun. Sitten ne sinne rekisteriin. Mä haluun. Oisin nyt asiassa tehdä yhden jutun. Sitten ne sinne rekisteriin. Jos mä laitetaan... Tuon tosi pieneksi. Sun pitää painaa hyppyä pohjaa, et sä pääset tälle katolle. Oot sä jo siellä Sun pitää katolla? painaa hyppyä. Joo, mä oon ollut aika pitkä. Oot sä jo siellä katolla? Täältä saa RPGn. Täältä saa RPGn. Älä huijaa. Huijaa. Mutta Miten mä pääsen tonne katolle oikeesti? paina hyppyä pohjaa. Mä painoin. Katolle oikeesti. Et sä hypit näin. Missä sä oot? Tässä kato ylös. Mä pääsen. Kato ylös. Mä voin näyttää. Mä pääsen. Miten sä teit ton? Jatka. Ok, musta tuntuu, että se on vaan sun käyttäjällä tää juttu. Sä saat, jos mä en katso. Aivan sama, mä jään tänne juttelemaan tälle naiselle. Jos tää nainen haluaa, että mä laitan sen rahat tonne kassaan. Ei. Sorry. Rankka päivä, eiks vaan? Onko miss on? Okei. Niin. Oot sä yhä siellä katolla oikein? Sä et tee mitään hyvää täällä. Mun pitää katsoa Dokken yksi video. Älä jaksa, et sä rupeat nyt kattoo jotain. Ei kun arvonnan voittaja, mä osallistun. Alkaa. Mä en oo sun pikkuveli. Ei, sä et karkaa minnekään, Mä en oo sun pikkuveli. Mä tuun sun autoon kyytiin. No niin, ajetaan iso siska. Ei! Sä jätit mut yksin tänne. Pick up the phone. Lauri, voisit sä tehdä jotain muuta kuin olla siellä katolla? Lauri, tuu sieltä alas. Ei, mä vahingossa liivasin. Älä jaksa. Alkaa mäkin liivaa taas. Tää on tylsä. Onko mitä mä tehdään? Tänään ruuhkaveri.
Ok. Aika niin hyvä. Mä muokkaan mun avatarin nopea ihan normaali paikassa. Mä voisin niin Tää on Kiina-servera. laittaa itselleni vaikka tonne. Ja noin. Tää on... Täällä edes toi luntaa. Mikä toi ongelma on? Alkaa mä joudun pitää ton. Se on vaan ongelma. Ei, toi. Noniin. Sait sä taas amerikkalaisen? Tai englannin chatin? Joo, mä uskon. Joo, kyllä sä sait. Noin. Mikä tää puku on? Onko se ton näköinen? Noin, nyt mä näytän oikeat iteltäni. Miksi sä vaihitoit tommosen? Sori. Asat koulussa ei mitään. Sun pitää Kuka tehdä olet näin. sinä? Joopa sun pitää tehdä näin, tuu kattoo. Täällä on nugetti. Kupu näkyy. Okei, katsotaan chatti. Miksi näkyy? Tosiaan. Nää nimet oikeassa. Okei, mun nimeksi tulee Mikael. Mika. Ei, muututaan tosi pieniksi. Ei. Nyt mennään, että me edes adoptoidaan. Miksi Michael joo mun kerran? Oota, mä laitan hienommat vaatteet. Joo. Ei. Näytät rumalta. Okei, Lauri. Mikael. Mikael. Ei. No niin, Lauri. Oota. Vaiha sun vaatteita. Kato mun nimi. Mitä? Okei, miksi mä vaihdan? Okei, millä sä löysit ton sun paidan? Kirjoitin. LV. Etsi. Miksi täältä ei löydy? Tää on jotain premium-paitoja nykyään. Hyi, onpa rumia. Mitä mä muutun takas omaksi itseäksi? Koska niinhän ne kaikki sanoo, pitää olla oma itsensä. Eikö se ole hieno tracksuitti? Ei. Tule tänne. Mä oon nopeampi. Ei käy, nyt mä laitan mun sprintin päälle. Mä oon yhä sua nopeampi. Ei se on sprinttinäppäin. Mistä mä löydän sen? Se on sama mikä Fortis.
No mitä mä en pelaa koneella? Tiedä, mitäs mä oon isoveli. Käy. Tuu 11 vaan. Miksi? Tuu. Miksi? Tule! Miksi? Koska se on mun talo! Oh, Billie Jean, not my lover. Laita sun nimeksi Jamie. Mun nimi on Mikael, #2. Ei. Okei, mä vaihdan mun nimen. Laita Jamie. Jami. Ei Jami. Mikä sä haluat, että mä oon? Älä, sä teet siinä distraktiin. Äiti! Laita Roblox aikaa lisää. Mä löysin hyvän. Kun se loppuu. Hei. Voitko? Äiti. Aika joku englantilainen nimi. Petteri, mä oon Petteri. O Patrick. Okei. Äiti, koita vaihtaa sieltä lisää. Koskela. Ei kun Patrik. Ihan vaan Patrik. Noniin. Oh, Billie Jean, not my lover. Look at those shoes. Okei, nyt. Tää. Tule. Mä haluan sen ruosteisen. Noniin. No ei, kun sun pitää laittaa sieltä Robloxilta. Se on meidän nyt auto. Kaurissa varasti mun auton. Mä lukitsen sen. Ei, mä otan hienomman auton, heippa. Okei, mä otan tän pois. Mut miten mä voin poistaa mun auton? Tosta. Mikael, päästä kyytiin. Noniin. Eiks mun pitäis olla turvatyyny? Ei kun semmonen turvatuoli. Istu. Mikä vitsi se on? Mä voin antaa semmosen sulle. Oota, mä laitan sulle semmosen. Ei, onks tässä oikeesti semmonen? Poliisi. Onko mä otan aseen käteen? No niin, tuu. Ei istu tohon. Minä on sulle turva. Pystyy mä istuttaa. Näytään ympäriinsä. Eikö meidän päällä sataa? Onko täällä tullut säätilat? Joo, aikois. Saat vielä teoton. Ja Suke, please help. Mä en tiedä miksi, mut joo. Ole hyvä. Sä saat auton. Ole hyvä. Yes. Tässä on spadetio autossa. Minne me mennään? Vaja supeet! Miss meidän kämppää? Hyvä tapa. Hei! Murtaudutaan tänne. Mä pääsenkin. Päästä mut sisään. Porsas. Ei, siinä on se yksi glitchi. Miksi sä näytät mulle? Missä sänky on? Täällä ei oo sitä sänkyä enää. Hihi. Kutsut naamani.
Ei oo sitä sänkyä siis. Noi. Problem. Is. Tähän peliin on tullut niin paljon muutoksia oikeesti viime Tavoite 11. Alkaa. Tavoite 11. On vitsi iso tavo. Haluatko sä isoimman tavo? Ja. Ei, onks sun se premium? Premium? Joo, se. Joo. Mä vihaan tätä nuggettia. Ei, lataisitko sä sen premiumin tähän peliin? Joo. Onko hyvä käytössä? Nugget. Kädessä banaani. Mä seuraan sua. Mut kun se haluaa Ei, syödä. ase kodissa! Noniin, sä lukitsi sen ovet. Mä tipuin. Ahaha. Mä tipuin. Miksi tässä meidän kodin edessä on oja? En mä tiedä. Tuossa on toja lapsi. Jumis. Ovat ojan poikispinnalla. Onks tää joku premium kämppä? Oho. Mistä alkoi laita mut roommateiksi? Hoi meit. Niin nyt se on. Älä pidä sitä pikkua. Brookhaven TV. Mikä sun nimi edes, Pikri? Delfiinejä! Pelottavaa. Toi on aika hienoa. Pitäisikö meidän mennä tonne Rosies kyllä? Mennään huomenna. Brookhai. Bro. Lavakation. Poliisit. Ei mua kiinnosta. Jos mä haluan Ei. Pitäisikö meistä tulla ryöstäjiä? Mä menen sinne asekädessä, katsotaan pidätetäänkö mut. Älä. Älä. Mä varastan näiden poliisien auto. Se on lukittu. Missä sä oot? Tää pankkiryöstöpaikalla. Mitä? Rikospaikalla. Mä oon kellarissa ja mentori. Tuu nyt. Minne? Michael, I'm bored. Mitä? Se nugetti tulee kysymään. Pääsis meidän kotiin? Enä. Tui. Ei, miksi sä bännäsit se? Se oli mun kaveri! No niin, tuu nyt. Tämä on kirjaimellinen mun. Voin mä tulla sun? Auttaa tän, mä en halua. En. Voin mä päästä sun reppuselkään. Okei, nytten. Hihihi. Haluatko sä lahjan? Haluun. Yeah. Anna se mulle. En. Tässä on. Tää ei ollut pyyntö, tää oli käsky. Vau. Pian sä perut sun sanat. Mä en peru ikinä. Mä ammuin sut. Tuu, sä saat Näet paremman. jonkun hienon style mun aseeseen.
Täällä on sulle huone, tuo seuraa mua. Noin. No sen mä voisin ottaa. Nyppä kyytiin. Nyppä kyytiin. Ok. Nyppä kyytiin. Noniin. Nyppä Päässä. Noniin. Mä voin muokata tätä sun kyydissäkin. Täällä on sun huone. Okei. Miksi mun nenästä tulee tuo? Sori. Miksi mun nenästä? Noniin, moikka. Heippo. Noniin, moikka. Mä karkaan kotoa. Ei. Sä saat rahaa, jos sä tulee. Sä saat rahaa, jos sä tulee. Mä bännään sut. Haluatko mä bännään sut? En. Mä haluun suraa. Okei. En. Mä haluun suraa. Okei. Se tehdään näin, Jompe. Ja toi. Se tehdään näin, Jompe. Hai hai. Mä menen sen Nugetin luo, se oli mun paras kaveri. Oot kyllä päästä sika tänne. Oot kyllä päästä sika tänne. Mä näen sut ikuisen. Karkuun! Mä stalkeroin, mä näen sut silti. Sä lähet just kävellä sitä tietä pitkin. Mä karkasin pois. Sä et ikin tuu näkee mua, ellei sä etin mut. Mä laitan poliisikamerat käyntiin. Bye bye. Mun pitää etsiä mut. Se on sun tehtävä. Jadi, tässä on se nugetti. Haluatko tuoda nugetti? Sä et ikin tuu löytää mua. Tiedä missä sä oot. No miss mä oon? Valkoinen pallo. Sä et ikin tiedä miss mä oon. Miss välis mä oisin ehtinyt mennä tonne? Okei, Lauri. Anteeksi. Mä aloitin mun viho. Miksi tää ei ammu? Sä et voi olla tosissaan. Haluat sä nähdä minkä mä otan? Sulla on se spesiaali, jos sä käytit rahaa tähän. Okei, jos sä haluat pelaa tämmöstä peliä. Mä tuun kyytiin. Miten sä pääsit siihen? Sä et ikin tuu löytää mua. Mitä tää tapahtuu? Mä tuun hakee sut. Oots toi roskakuski? Vittun homo. Sä tiedät. Serpisto. Tää on mun paikka. Ei. Yes. No niin, lähetään. Vittu ammutaan. Taksi. Ammutaan se. Tuo lapsi kyydi. Lauri. Mä varastin sun auto. Ei, mitä tää tapahtuu? Mä nappaan sen niin. Mä ammun sitä. Kannattaa ottaa Se asuu tuossa talossa varmaan. Joo, se asuu. Ei kun en mä tiedä. Tuo on murha. Se on murhan yritys. Sä oot murhayritys. Missä oot?
Tuu laita puku päälle. Okay. Tuu laita puku päälle. Oh, Billie Jean, it's not my lover. Billie Jean, it's not my love. Billie Jean, it's not my love. Missä sä oot? Mä tuun. Missä sä oot? Miksi mun piti laittaa puku päälle? Meidän pitää olla hitmanei. Onko missä sä oot? Olla hitmanei. Onko missä sä oot? Lauri. Oota, mä näytän sulle mitä laitat. Oota, mä näytän sulle mitä laitat. Tuu tänne. Tuu tänne. Oot sä tossa? Okei, mä teleporttaan. Mä katon, oot sä 11. Missä oot oikeesti? Missä oot oikeesti? Okei, tuu tänne mun luo. Mikael, mä näen sut. Mulla on vielä parempi kalju. Kato kuka mua on. Mä oon baby Hiri! Jompi mä oon hitman. Ehkä Oon. Mä oon hitman. Mä nappaan sut. toi on parempi. Mä nappaan sut. Mun pitää pelaa mun velan samalla. Äiti, mun pitää pelaa samalla. Taas toi pankki on ryöstetty. Missä meidän... Mä menen... Ei, pitäisikö meidän ryöstää pankki? En voi. Ei kasvu. Missä tää on? Lauri, mä menen ryöstää pankki. Tää pankki on jo ryöstetty, mä unohdin kokonaan. Tuu mennään ampuu joku ihminen. Hei, mä jäin jumiin tänne. Tää aina lukitsee tää ove. Harmiks vaan. Lauri, missä oot? Ihminen. Keinu. Jos sä näet keinun, niin sä näet mut. Sä pilasit mun hauskuuden. Mene pois sieltä. Mias. Mitä sä teet? Sä tuut tähän. Yes! Sä et saa pilata mun hauskuutta. Tuu mennään tappaa joku. Mitä sä teet? Tuu mennään. Mut harmi vaan tässä pelissä ei voi tappaa. Sä pilaat kaikki. Jompe, sä et osaa tehdä näin. Seuraa mua. Mitä sä hyppäsit noin korkealle? Mäkin hyppäsin. Kädet vaan ikkuilema hirveät kolmesormiset kädet.
Se on hers, sillä lentää noin hyvin. Se on hers, sillä lentää noin hyvin. Jippii! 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 Aha. No nyt ei mennä niin hyvin. Oh, Billie Jean. Mä vaan Hei, pyörin. Lauri! Mä vaan pyörin. Mä en tiedä minkä talon katolla mä oon, mutta mä oon jonkun talon katolla. Sä et ikin tuu löytää mua. Mikä mun numero? Mä en esti... Tää ei edes oo numero, mä näen sut. Sä juokset väärään suuntaan. Ja mä juoksen. Sit mä näin jonkun pekonin. Se oli pekoni. Mä en edes näe mua. Mä oon hukassa, tuu pelastaa. Murtaudutaan johonkin taloon. Mut meillä on jo talo. Ei kun murtaudutaan johonkin. Miten? Oot sä idiootti? Mä tiedän, mut mä en löydä sitä sänkyä täältä. Okei, seuraa mua. Se sänky on poistettu. Eihän oo. Mulla on se. Okay, no anna mullekin semmonen. Missä oot? Mä oon meidän kämpällä. Mä näin sut, Patri. Ei. Mä näin sut, Patri. Okei, no niin. Ai nyt. No niin. Tuu. Anna sänky. Alkaa minua murtautua vittiin. Anna sänky. Vittiin. Sille give. Oota. Mä keksin. Otetaan maastopu. Tää kämppä on aivan surkea. Miksi me halutaan murtautua tänne? Mä löysin. Talo 13. Niilläkin on joulukuusi. Onks teillä joulukuusi? Ei vielä tuu tähän talon numero 13. Ollaan pieniä. Papana. Mä oon jo pieni pavana. Talon numero 13, missä sinä olet? Odottaa. Onks sulla puku? Mä stalkkaan tätä yhteyttä. Onks sulla puku? Se ovi on auki. Murtauduin se talon sisälle, se ei ikin tuu löytää mua. Mun piilossa täällä. Missä on 13? Katos. Ota nimi pois. Aha, Seuno. Jesse ei löytänyt mua. Se on kyllä, mä oon kyllä yhä se talossa, se jahtaa mua. Mä yritän löytää sen pankin. Pääsee sen taloon. No se ovet on auki, se ei oo hirveen ihmeellistä. Ei oo. Missä talossa oot? Mä oon talo 13. Not on se. Kaikki on hyvin. Haluatko homma reppu selkään? Missä sä oot? Missä talon numerossa oot? 14. 13. Mäkin on täällä. Mikä huone? Ei kun mä tulin just tänne. Avaa ovi.
Lauri, laita se sänky tähän. Lauri, laita se sänky tähän. Joo. Oota. Yes! Yes! Onks täällä pankkitilikorttia? Tuu. Tai semmoista pankkijuttua? Tai semmoista pankkijuttua? Pitää käydä kakalla. Noniin. Pitää käydä kakalla. Mä meikkaan. Täällä ei oo mitään. Meidän pitää murtautua taloon, jossa on semmonen pankkipaikka. Ehkä 14. 14 ei ollut. Mä olin murtautunut sinne. Miten me karataan täältä muuten? Pitää vaan painoa. Noin. Täällä. Ei niin. I'm out. Okei. Mihin taloon mennään seuraavaksi? Mihin taloon mennään seuraavaksi? No sama talo, joten nähdään taloa 24. Okei. Nähdään taloa 24. Noniin. Talli. Sisään murtautuminen. Oota, mä voin nyt. Kaikki on varmaan klubilla. Miten sä pääsit tohon tästä? Anna. Tuu. Me voidaan mennä. Mä löysin piilopaikan. Tuu. Kuusen sisään vaan juokset. Mä tiedän. Hoita. Käydään kattoo nukkuksen. Hoita. Mennään yökertaan. Se ei oo täällä. Se ei oo täällä. Okei, hyvä. Sitten mä käyn robbaamassa sen seifi. Robbasit sä? En mä vielä löytänyt sen seifi. Mennäänkö sinne klubille? No, sit meidän pitää olla isompi. Ei mennä. Okei, missä? Oot sä löytänyt sitä safea täältä? Ei taloa. Seuraavaksi talo 23. Ei semmoista oo. Siellä ei oo ketään. Okei, nyt mennään talo 9 hotelli. Mut tää pitää Miksi sä otit tän? Asutaan tää hetki. Okei, tää on meidän salainen paikka. Laita mut roommateiksi. Muutun aikuiseksi maaksi. I'm starting to feel like a rap. Venä. Noniin. Mä oon yhä sua lyhyempi klubi. Ei kun en oo. Noniin, mennään klubille. Aaka. Jom. Klubille. Mennäänkö täällä? Pystyykö sillä ajaa? Pystyykö sillä ajaa? Eiku A. Niin, lähdetään. Vähän siistiä, että me mennään tällä klubilla. Mä heitän rahaa. Tiedätkö ne rikkaat aina, jotka saapuu klubille tämmöisellä autolla? Flex. Toi on iso flex. Miksi? Miksi ne naiset ampuu täällä pistä? No, ei korjasta kaikki. Jopa miksi saatit? Mulla oli jo tämmönen. No niin, mä voin muokkaa tässä samanlaisen mitä näillä. Ai, mä otan vielä harrat. Okei, mennään klubille. Oota. Joo, no se ei oo.
Se ei oo auki. Se meni kiinni, jos vähän muutama tunti sitten. Se meni kiinni. Menen hammaslääkärille. Mikä meidän ammatti? Me tarvitaan ammatti. Meillä ei oo mitään ammattia. Mennäänkö kahvilla? Ei mä tiedä, hullun. Tuu ulos sieltä dentistä. Noniin. Päiväkotiin. Ei sit. Kyytiin. No niin, nyt tää vie meille. Seuraa mua. Ota skeitti tai skuutti. Okay. Lähde vaan täysin. Mä näytän tietä. Onks toi nopeampi? Joo. Onks toi joku premiumi? Tietenkin. Pitäisikö mennä Santaslei? Okei, Minne me mennään? käydään. Missä mä kokkaan mun omaa leipää täällä? Mä oon tulessa. Tyhmä. Mä oon tulessa. Nyt mäkin. Me ollaan liekeissä. Mä haluan mennä uudestaan tulee. Älä. Mä oon tulessa. Olemme hampurilaisten tekijöitä. Joo, laitetaan McDonald's vaikka. Onko? Me hankittiin työtä. Laitetaan punaiset tai mustat. Eiks tää ois hyvä? Itse mäkkäri. Ota tää. Mikä? Sä otit mustan. Ok, mäkin voisin ottaa. Missä löysitte? Mä kirjoitin vaan McDonald's. Tossa. Whopper, a plane hit the second tower. Älä jaksa. Tää tyhmällä tyyppi meni liekkeihin. Meidän pitää jotenkin pelastaa se. Ammus. Mä otan tän jo valmiiksi käteen. Me tarvitaan vaan haulikko, jos se tulee. Ei kun me tehdään nyt töitä. Okei. Tos. Miten tämän voi tehdä tää leipä? Nyt sä otti sen ruoan. Whopper, Junior, Double, Triple, Whopper. Mitä tää äijä tekee tää?
Lähe. Miksi se karkas tosta ikkunasta? Wapar. Mä voin sanoa sille. I ain't playing. Noniin. Nyt tanssitaan. Nyt mä vien sen sairaalaan. Sitten mitä me sanotaan niille sairaala-ihmisille? Me ammuimme hänet, koska hän ei lähtenyt meidän mäkkiin. Ei mä vie sen tähän. No niin, hyvä, jätä se tähän. Se nousi ylös. Hyvä, se sentään lähti pois meidän kaupasta. Se on tärkeintä. Nyt se ei enää ole meidän kaupassa. Mun pitää jopa katsoa, Venä, onks tuolla töissä. Sairaalassa ei edes oo ketään töissä. Vaihdat sä työtä? Et. Me ollaan ainoat, ketkä on täällä Rockstar-kauppaa tulessa. Mä tuun pelastaa päivä. Nyt sä haluat mennä Rockstar-kauppaan. Mä pelastan päivän. Applen hit the second tower. Onks täällä ketään muut kuin me? Ei, mut... Ei me tarvitaan semmonen burgeri. Pistetäänkö siihen? Kyllä täällä on muitakin. Whopper. Ryöstetäänkö pankki? Ei, me ollaan mäkissä työskentelyä. Tää jaksaa olla. En. No okei, mä jään. Mä ryöstän pankkiin mieluummin. Elämästä tulee paljon jännittävämpää. Mä liivan. Venä, mä nopea räjäytän pankin. Mä liivasin. Okay. Mä vaan räjäytän tuon oven auki, mutta mä en ota sieltä mitään. Enemmänkin liivaa. Noin. Mihin mennään? Se on muuhun helppo obby. Easy ob. Easy. Paina easy. Easy ob. Paina easy. Ai. Barris Prison. Eikö mä mentiin Barris Prison? Paita first person. Easy. Okei. Me vaan tuon sängyn päältä tänne putkeen ja niin mä ajat. Mitä tässä kuuluu? Sinne. Jos mä kuolen ekas hypys. Onpa vaikeeta. Tosi vaikeeta. Pitääkö sinne mukaan tulla? Musta tuntuu, että sinne tänne pitää mennä. Oho. No stip. Ei mä tipuin alas. Mä pääsin tänne. Rampe ventaut. No mä kuolin joka tapauksessa. Ai, mä kuolin taas.
Miks toi ei niinku Miks toi ei niinku Mitä sä teet, Jompe? Mitä sä teet, Jompe? Karkaan. Me ollaan vankilassa. Meidän pitää löytää toi. Me ollaan vankilassa. Meidän pitää löytää toi. Löytäis mua. Mä tiedän mitä tää. Seuraa mua. Mä oon vähän niinku... Eiks toi oo? Bärri. Sä et oo hakenut sitä juttua. Mikä juttu pitää hakea ja mistä? Painaa sitä nappia. Aha. Se johtaa mua. Mä en näe. Alka mua pelottaa. Vaan sullekin. Mitä? Nyt mä näytän mitä tää pitää. Anna mä näytän mikä vetsi. Tämä. Viu. Puolta lapio. Paina muuta. Niitä. Missä vitsis mä ollaan? Mitä sä teet? Miksi sä lyöt mua? Ei oo kilttejä. Parkkour. Aha. Siinä on muuten yksi hajoava lauta. No niin, hyvä. Joululahja. Äkkiä. Näit sä mitä tappuu? Oota hetki. Älä mene. Kato pallo. Juokse. Ai sinne päin. Joo. Äkkiä. Niin seuraava. Sieltä se tulee. No niin, Mä en edes ollu siinä alla. Hävisit. Hävisi, vaikka mä näit sä, mä en ollu siinä. Täällä yhdellä tyypillä on häkit, se ei kuollu. Oota siellä, mäkin ootin sua. Tuo rahapussukka. Mitä näillä rahoilla pystyy estämään tässä pelissä? Ei sun vaikka. No niin, nyt on. Toi jo. Ei, nyt on. Pidät se kiinni. Paino. Jes, mä sain painettua. Yes. Tässä kunde vaan hyppii. Tuu. Musta tuntuu, että tää on skämmi. Heppo. Missä sä meet? Ylös. Noin. Eikö sinne kuulu? Mä luulin, että sinne ei kuulu mennä. Aha. No tietenkin sinne kuuluu. Okei. Mä tuus. En tuu. Noin, nyt sä toit tuon läpi. Paina tosta. Saat juomaan. Noin. No niin, juose. Ei, mä tipuin heti alas. Menesekö mä mun supernopeudella? Ei. Tää on tosi vaikea. Ei tässä loppu. No ei kyllä. Okei, tää on itse asiassa aivan sika helppo. Mitä vaan muut, missä oot. Yes. Mä karkasin sieltä. Missä vitsissä sä oot? Mä kiipeen tästä ylös.
Oota, älä. Okei. Mä teen sulle noin huomenna. Älä. Mhm. God. Mä unohdin mitä näyttää. Find the ladder. Tuotsa. Oota, mä laitoin sen vähennysverkon. Oota. Ja mä otan tässä ylhäällä. Mitä mä otan tässä yhä? Oota siinä. Sorry. Toi oli kyllä tosi... Mikä tää? Tää auttaa, jos sä yöt. Auttaako? Häh? Ei kiitos. Mitä tässä tapahtuu? Mun lagaa. Tää sanoo become a guard. Tehnyt jotain tehty. Mitä mun pitää tehdä? Aa. Mä en pysty. Tää vaan jäi tähän. Mä en pysty tehdä mitään. Mä respawn. Mä kuolen. Oikeesti ei. Mä vaan luovutan. Mä en pysty nimittäin tehdä mitään. Tunni vaan. Kun tajus, mä en pysty tehdä yhtään mitään. Miten? Mä lähetän sulle video, mitä tässä tapahtuu. En mä aio kattoo sitä. No, mä en pysty niinku tehdä yhtään mitään. Tuu tänne. Mä en pysty. Mä en aio kattoo sitä. Sun kannattaa, koska niinku... Mä joudun liivaan, Lauri. Miten mä oon puhelimella ja mä pian taas. Tää on niin vaikea. Nyt sä kattoo sen video. Alkaa mä liivaan. Nähdään. Mennään pelaamaan jotain täyspeliä. 3008 ehkä. Ei. Mä voin tuoda huomenna pelaa 3008. Mun nyt pupeotte. Ai, Bärrispris. Tui. Okei, tää käy. Ei, okei. Noniin. Mä en kyllä halua mitään näistä Nightroomia. Lauri. Missä oot? Missä oot? Ei kun niin, mä oon pelannut tätä jo. No niin, mä oon täällä sunkaan. No niin. Mä oon sulla takana, mä oon printälläkin. Se vaan niinku niin. Mene yli. Mene yli. Missä mä olen? Sä oot huono ihminen. Se oli vahinko, mä pidin ne väärässä. No niin, mene. Sit mene sen liiva.
Ei me saatiin gemeimällä ostaa jonkun tyypin täältä. Tää näyttää jo etukäteen, minkä saa. No niin mennään valaamiseen. Miksi tää on? Tuu. Oota. Tuu. Oota. Tuu. Se on nyt 4 jätkä. Lauri. Me ei saada auttaa näitä. Lauri. Me kiipeen. Kämmi. Kiipeä ylös. Noniin. Me pelataan tätä 4. Skämmätä. Ei skämmätä. Skämmätä. Noniin Lauri, miksi sä kiipesit? Sä oot siellä jumis. Et sä oikees sinne jumiin. Lauri, missä oot? Mä liivaan. Miks? Sä ite halusit pelata. Mennään pelaamaan 3.0.08. Ok. Mun pitää... Meneekö mä sinne? Eiku en mä pääse. Messä sinne. Ugly burger. Vaik... Joo, sä menit sinne, joo. No mä katon. Täällä on päivä 32 jo. Mhm. Muistaakseni kun Arnilla oli se siisti juttu tähän. Miten tässä pelissä pystyy? Tossa. Minne mennään? Eiku missä oot ees? Mä et näe sun nimeä. Minne mennään? Eiku missä oot? Mä et näe sun nimeä. Vihellä. Mistä vihäs? Nää tosta voice-kuvasta. Mulla ei oo mitään voice-kuvaa. Vieressä, kun mä kävelen sinne päin. Näytät jo näistä. Tuu. No en. Mä en tällä hetkellä yritä tulla sinne. Miksi? No mä yritän kyllä koko ajan vihellä. Here I come! Vihellä. En mä vielä pysty. Mä toivon, että yö ei tuu nyt. En mä vielä Mä näen sut. Mihin rakennetaan beissi? Seuraamaan. Mä otan tän. Seuraamaan. En seuraa. Täällä on joku toinen. Miksi sä et seuraa ikinä? Mä seuraan sua koko ajan. Ei, oisko tässä hyvä katsoa? Niin. Mä seuraan sua koko ajan. Ei me tähän tehdä, me mennään tonne. Kato. Ei me tähän. Mä etin tätä vaikka. Hello, my neighbor. Fuck you, my neighbor. Jompe! Me voidaan ottaa näitä taitoja. Jompe! Me voidaan ottaa näitä taitoja. Alkaa hyvä. Pystyykö tää yli hyvä? Sitten meidän pitää vielä kasvattaa. Koska noi pystyy, noi hirviöt hypätä. Tai vartijat. Niin, ne on hirviöt. Tohon. Mä en tiedä pääseekö vartijat tästä, mutta tää on hyvä jos ei pääse. Koska kato, me päästään tästä. Mä uskon, että ne ei pääse. Okei, Ei, ota tässä on vartija ihan meidän vieressä. Nyt rakennetaan äkkiä. Okei, ota. Ja näistä väleistä pääsee. Niinpä. Meidän pitää voittaa näitä. Ai pääseis näistä väleistä? Joo. Oh no. Mä haen jotain isompaa. Ai se olisi tärkeää. Mä haen jotain isompaa. Tarvitaan vessa.
keränneet aitoja. Ei välttämättä ollut ihan hyvä paikka. Musta parhaat paikat on niissä niinku varastopaikoissa. No ei meinaa. Paikat on niissä niinku varastopaikoissa. No ei meinaa. Oh, nyt mulla on idea. Oh, nyt mulla on idea. Jos näitä pystyy kääntämään. Oo. Vitsi. Oo. Mä kävettiin jotain hienoa. Hei, mä otan TV, niin meillä on valo. Tarvitaan 10 TV:tä. Ohan tulee yksi. Miten tän sai käännettyä sille kunnon? Mä en tiedä, mä osaan vaan kääntää sille toisella tavalla. Me valittiin myös aika hyvä paikka samaan aikaan, kun me valittiin aika huono. Koska tässä vieressä on tommonen ruokapaikka, me voidaan hakea ruokaa aina. Tai aina joka aamu sinne restarttiin. Lamppu. Miksi sä et vaan ottanut lamppua Mä tälle? tykkään enemmän TV:stä. Mä laitan lampunkin. Tästä tulee olla hieno. Mä en kyllä yrittää tehdä tässä hienoa varmaan, vaan semmonen turvallinen. Ei, jos tää toimii, tää on ihan hullu. Mitä? Jos sä painat hyppyä pohjaan, sä pystyt kiipeä tästä. Sitten tähän pystyy laittaa semmosen oven. No, nyt sä pilasit sen mut. Mut ei, me ei mennä tosta, koska nekin pystyy kiivetä. Okei, nyt mulla on. Ei vittu. Missä meidän beissi? Tässä. Me ollaan vähän niinku kuolleita. Mä kiipeätän beissin päälle. Hei, miksi me ei rakennettu ton beissin päälle? No huomenna. Tää pitää niinku. Meidän beissiin varmaan murtaudutaan. Jep. Mä unohdin, että ne pystyy hyppää ton yli. Kiertää vaan tätä Mä kuolen, ne träppäs mut tähän. Mä en pysty droppaa tätä. Lauri, Joo, saa juosta. Juokse täysin. Mennään juosta. Vitsi täällä. Apua. Seuraa. Okei, mä voin lähteä täältä, jos tää kauppa on jo auki. Ei tarvii lyödä. Kuumaa tätä yölampu itelleni. Mitä varastoimesta tuu? Okei. Näet sä mut silti? Joo, mä asun takana. Ei rakennetaanko meidän beissi tommosen päälle? Ai tämmösen. Joo, just tämmösen. No miten? En mä tiedä. Aletaan rakentaa. No ehkä. Hei! Jos tää toimis. Tosin nääkin pystyy hyppiin näiden päälle. Ei ne on niin älyä. Ne hyppäs meidän beissiinkin. Ei oo vaikea. Kato. Sieltä ne tulee. Lauri juoksevaa. Se näet sä mut. Mä asun edessä. Nyt mä asun takana. Joo.
Joo. Lauri, me päästiin karkuun. No, miten mä pystyn? Lauri, mä sain Ootko idean. katsomaan haavan? Lauri, jää tänne. Lauri, Lauri, mä sain Kyllä se idean. nyt treeneihin pystyy. Lauri, jää tänne. Mulla on idea. Me rakennetaan tästä portaat jollakin tavalla tonne päälle. Ymmärrät sä? Tonne päälle. Ei, mun pitää oppia. No moikka. Ei, mun pitää oppia. No moikka. No moikka. Mäkin sit Äiti. varmaan lopeta. Moikka. Se oli siinä. Moi moi. Se oli siinä.